Okei, täällä on joku skid ja sitten se voi mennä leikkipuiston leikkiä, ja tossa on se mutsi ja sitten ne hakee jäätelöä eikä edes maksa siitä. Sitten ne lukee iltasodun ja silleen menee. Sitten aamulla se antaa kiksiä, mutta sitten se tulee ripulitauti ja se lähtee sairaalaan, niin sitten aamulla ne tulee uuden vauvan kanssa, kun tuli sen ripulin mukana ja sitten ne rupeaa riehuu sen vauvan kanssa ja silleen. Se sopii kävellä ja puhuu ja pyöräilee ja puhaltaa kyttylöitä ja menee kouluun ja sitten koulussa sitten tulee kiusaaja, mutta sitten toi Alpha Male Sigma tappaa ne kiusaajat ja sitten ne menee kotiin ja siihen tulee ihan noobit grades se toi leikisen kanssa ja se lähtee kotiin ja sitten se menee niinku. Sitten se on vihane. Ja sitten ne kiusaajat on siellä. Se ei tee mitään. Ja sitten ne saa lahjoja, mutta toi saa jonkun vitun kirja. Sitten se Rage. Sitten ne tappaa jäätelöstä ja sitten toi löysä. Sitten se karkaa kotoa. Ja sitten se julkaisee lappu, kun se karkas koota, se ottaa hodari. Ei kun ei otakaan, kun sillä ei ole rahaa ja se saa pari kolikkoa, mutta sitten se saa hodari, mutta sitten kun kiusaat tulee hakkaan se, vaikka se on selvästi hakannut ne. Sitten toi lapsi tulee kotiin ja toi ihan hakattu ja sitten se löytää hamparin roskista ja menee asuun pahvilaatikkoon. Sitten se hyöttää hyppää sillalta, mutta sitten se näkee ton, että sitä ollaan etsimässä. Sitten se tulee kotiin. Sitten kaikki on iloisia ja loppuu ja sitten toi on sairaalassa ja sitten se kuolee.